tervetuloa tähän uudelle videolle. Tää on luukku 9. Nyt me ollaan tultu kauppaan, koska me pitää ostaa kahvilaan kaikki tarvittavat tulevalle viikonlopulle. Ja sen jälkeen me ajetaan kahvilaan ja päästään leipomaan huomista varten kaikkiin leivonnaisiin. Sote! Tässä on vähän kauppalistaa, mut miten muuten tänäänkin tarvii vaahterasiruppia? Sitä meni koko purkki viimeksi. Se riittää just silleen yhdelle viikonlopulle yksin. Eli nyt kun sä katsot tää YouTube-video, niin meillä on kahvila auki 10-6. Tervetuloa käymään. Meillä on myös huomenna eli sunnuntaina kahvila auki. Kannattaa ehdottomasti tulla käymään. Eli kananmunia. Sitten etsitään pipari. Ja viikko sitten videossa oli se, että sai arvata, että kuinka paljon maksaa ne yhteissummassa ne ostokset. Niin saatte kuulla siihen vastauksen tämän videon lopussa. Mä kerron sitten, että kuka voitti, eli me lähdetään sille yllätyspaketti. Ja sama teema on myös tässä videossa, eli arvaa loppusumma tuohon kommenttikenttään, mitä näistä meidän kauppareissuostoksista tulee, niin me lähdetään meidän kahvilan joulunen yllätyspaketti. Eli semmoisia tuotteita, mitä me myydään meidän kahvilassa, niin lähdetään oikein arvan meille. Mikä tuo oli? Juustoa. No. Mä vaan hiihän tälle nyt Tampereessa. Pakko sanoa se, että on kyllä vähän parempi käydä tämmössä pienessä S-marketissa kuin isossa Prismassa. Niin, tässä ei tarvii ravata hirveen kauas hakea yhtä juttu. Täällä on kaikki tarpeellinen. Niin on. Maustamaton tuore juusto vielä on. Otetaan yksi tämmönen vanilja. Voi piparpakko tuore juusto, aika kivalle. Sehän tuo. Onko meillä voita? Voita pitää ottaa. Onko hiivaa? Tossa on hiiva. Viime videossa mä sanoin siitä, että on vähän semmonen kipeä olo ollut. Britalla nimenomaan. Niin on kyllä olo lähtenyt parempaan suuntaan tän kanssa. Mä en tiedä mitä on tapahtunut. Varmaan pitkät yöunet on vaikuttanut asiaan. Niin ja viikosta on yrittänyt lepää mahdollisimman paljon, jotta on sit viikonloppuun terve. Täällä ei oo piparkan kurastaa. Mitäs nyt? Tarvitsä sitä? Tarvii. Otetaan ainakin tätä luumukanelia. Mut pitäisikö sit tehdä toi Irish Coffee? Se on aika hyvä. Tää Irish Coffee. Kattoo kakaon, se loppu viimeksi, niin otetaan nyt kaksi. Tätä pitää ottaa muuten muutama, mä en yhtään muista, että oliks tätä, mutta pakko ottaa varmuuden vuoksi. Ei tuo kiehumaitoa. Ei ookaan. Eli siis meidän pitää käydä jostain muualta ostaa kiehumaitoa. Joo. Sokru. Pekaripähkinöitä sitten lapsille matkaksi. Otan noita noin erikseen. Herkkuja. Niitä saa sitten kaivella joka paikasta autosta. Mm. Tarviiko näitä enempää? Ei. Sitten vielä pipareita. Pipparkakkor. Pepparkakkor. Mikä se on ruotsiksi? Pepparkakkor. Mä heti taas ne kestokassa. Oi niin, ne kyllä jää aina. No mikä mielipide jäi kauppareissusta? Tämä kauppareissu oli aika nopsaa, päästiin. Nyt käydään hakemaan vielä lapset kyytiin ja sen jälkeen lähdetään kohti kahvilaa. Kohti kahvilaa. Vähän pätki ajatus. Kato, siis poliisi on tuolla. Jos tänään aiemmin, kun ajelin kotiin päin ja kuului Radio Just Finlandia -hymni, että miksi se ei ole Suomen kansallislaulu? Koska se on vaan niin paljon parempi. Kuin mikä? Kuin maamme laulu. Nyt ollaan saavuttu Ronttopuistoon. On kyllä kiva olla takas. No on kyllä. Ihanan näköinen tää. Tää on kyllä oikeesti kiva näköinen. Nyt kun tuolta ajoin tuolta kauempaa ja näki tän, niin olin, että ei vitsi, tää on kyllä hienon näköinen. Ei edes muistanut enää. Mä laitan tänne isäkille pyöryy pikkukakkosen. Ruuna nukkuu vielä autossa. Ja nyt on rupeamassa täällä kohta puoliin leipomaan. Ruvetaan laittaa niinku kahvilaan semmoseen myyntikuntoon. Kello on siis 5. Alright!
Nyt lähdetään leipomaan. Mun pitää tehdä 3 erilaista juustokakkuu. Niin sinäpä olisikin huomiselle sit valmiina kakut. Saatelikakkuja en tehnyt uusia, koska noin menee hyvin mitä oli viime viikolla. Nyt mä ajattelin tehdä siis glöggijuustokakun, Irish Coffee 3. Mikähän olisi hyvä. Ehkä toi puolukkakinuski oli aika kiva, niin ehkä voisin tehdä sen. Aletaan nyt hommin. Me siis pysähdyttiin vielä tossa Tokmanilla matkalla saunalle peplettejä, koska ne oli loppunut. Ulos näin tällaisia kynttilöitä ostiin 1, 2, 3, 4. Ja sit tämmösiä ulkokynttilöitä vähän pienempiä, niin 6 tämmöstä. Koska nuo kynttilät tekee ihan sikana, mutta mä en tiedä mistä nää tuli mun käsiin, mun tekee se kädet. Tässä on näitä kynttilöitä sisälle, mitä pitää laitella. Oho. Mitä pitää laittaa tänne. Missä mitä tää yksi iso oli? Mikä? Missä tää yksi iso kynttilä oli? Nyt rupeaa olemaan täällä päällä kaikki kynttilät ja kaikki tämmöset huomista varten. Noit joulutähet vielä pitää laittaa. Ai niin, nuo tulee ulos ja noista pitää vielä vaihtaa nuo patterit. Mä ensin unohtaa. Mut jos teillä on mahdollisuus tulla huomenna käymään, niin ehdottomasti ottakaa auto alle ja lähtekää käymään. Vaikka otatte kavereita mukaan ja isolla porukalla, niin saa sitten matkakustannukset puolitettua. Olis mukava, jos pitäisi mahdollisimman paljon porukkaa. Mä laitan leipomon kohta lämmöksi. Pitää nää patterit paljon. Helpoin hoitaa tälle edelliskuntana kaikki tämmöiset pienetkin jutut, niin sitten ei huomisessa aamun kiireessä tarvitse tämmösiä ruveta hoitamaan. Voi keskittyä vaan kahvin keittämiseen ja leipomiseen aamuun. Mä laitan tuohon Ritalle vähän valumaan kahvia, koska Rita tarvii tuohon juustokakkuun kahvia. Ja laitoin sähköt paikalle ja vitriinin päälle. Tässä on näitä siis sytytyspaloja, joita mä oon ite tehnyt. Tässä on 5 kappaletta yhdessä ja 3 euroa tämmönen yksi paketti. Niin mä ajattelin laskea tää hintaa ehkä 2 euroa. Ja sitten näiden mehiläisvahakynttilöiden hintaa, tämä on 14 euroa 3 kappaletta, niin mä lasken ehkä näidenkin hintaa vähän alemmaksi ihan vaan sen takia, että varmasti menee kaikki. Mua ei toki haittaa, jos niitä jää yli, koska mä vaan täältä joululahjaksi itse, mutta mä olisin kyllä tyytyväisempi, jos kaikki vaan menisi, niin ei tarvi miettiä enää niitä. Mä just älyin, että mä en oo päivittynyt mitään meidän kahvila sivuille, että kahvila aukeaa huomenna, nyt kun on kiireessä tälleen, kello on 5:30. Niin edellisiltana nopea päivitykset tänne, että hei, kahvila aukeaa huomenna. Täällä on onneksi niin siisti näköistä, niin täältä saa tosi kivoja kuvia otettua. Pikku vauveli heräs. Mä arvasin, että sä oot hereillä. Mä just aukasin, menin tuon kattoni Bruno heräs samalla sekunnilla. Hyvät vaistot. Haluatko katsoa pikkukakkosta? Haluatko mä tällaista? Joo. Haluatteko tämmöstä? Joo. Herkkua. Nyt kokeillaan näistä tehdä, niin jäähän yhdys. Mä en ole ikinä tehnyt, joten ihan jännityksellä odottaa, että mitä tästä tulee. Mulla on tässä nyt toinen tää jäälyhty menossa. Eka onnistui ihan hyvin, mutta tää on yllättävän vaikeeta. En mä tiedä, että on näin haastavaa. Ärsyttävää. Tää on varmaan liian jäätynyt, mä veikkaan. Niin, ehkä on. Se siis näyttää tältä, että täällä pohjassa on reikä ja mä ajattelin laittaa nyt kynnittelemään sit huomioon tonne. Tosiaan me kuvattiin vielä noiden viimeisimmin pieni klippien jälkeen leipomista ja kaikkea muuta kahvilla laittoa. Me laittiin siis vielä jouluvaloja sinne, mutta kaikki ääni meni pilalle. Mä en tiedä, oliko kameraa mennyt vettä vai jotain, koska kaikki kuuluu vaan silleen suhinaan. Tää leivottuu kaikki kakut. Pitää vielä tehdä huomenna aamulla niihin semmonen kuorute päälle. Ja joo, muuten on kyllä valmista. Ja huomenna pitää tehdä puuro vielä, pullat ja kaikkea pikkujuttuja leipoo vielä sinne. Viikko sitten takaisessa videossa oli se kauppasetti juttu, että kuka arvaa lähimmäksi. Täällä itse asiassa just kävin näitä kommentteja tässä läpi, niin ihan ensimmäinen kommentoija arvas oikein. Aika hassua.
Eli yhteissumma, mitä silloin tuli, niin 290 ja 7 senttiä, kun Krista Julia arvannut 290. Jos sä katsot tää videoa nytten, niin laita meille Instagramissa tai missä vaan, missä saa meihin yhteyden, niin sun yhteystiedot. Mutta älä laita tänne niinku julkisen kommenttiin, koska sitten kaikki näkee sun osoitetiedot. Niin laita jossain meille yksityisviesti. Me lähetetään sulle sit semmonen kiva tuotepaketti, jossa on meidän kahvilan tuotteita. Me halutaan tehdä tämän kuukauden aikana enemmänkin tämän tyyppisiä juttuja, koska halutaan jakaa joulumieltä myös sitä kautta. Nyt tuli muuten mieleen, että jos te haluatte lähettää meille kirjeitä tai postia, niin sitä voi lähettää nyt Ronttopuiston osoitteeseen, eli Luostaritie 78, Palokki, postinumero on 79830. En ihan sama mitä, siis viime kesänä me saatiin paljon paketteja, kun porukka tuli niinku kahvilassa antaa meille, mutta jos te haluatte postis lähettää, niin me otetaan sinne vastaan. Mutta ei todellakaan tarvii lähettää tai pakko, mutta meillä on tullut muutamia kyselyitä, että voiko lähettää. Jos jollain sillä ruudun toisella puolella niin tunne, että haluaa jonkun postikortin tai jotain lähettää, niin saa lähettää. Me voidaan sitten availla niitä videoilla. Mutta kiitos paljon, kun olit tässä videossa mukana. Toivottavasti nähdään tänään täällä kahvilassa tai huomenna sunnuntaina. Me lähdetään tästä nyt nukkumaan, kello on jo 8:30. Voimme pitää aikaisin mennä virkeänä taas Ronttopuistoon, joten sieltä sitten seuraavaksi lisää videoa. Nähdään tänään tai huomenna kahvilassa, se on moi moi! Hei hei.